Ja tässä puolen päivän uutisminuutti. Saudi-Arabian erikoisjoukot ovat uutistoimisto AFP:n mukaan vapauttaneet Turkista eilen kaapatun venäläiskoneen panttivangit. Yhden matkustajan kerrotaan haavoittuneen. Kolme tsetseenikaapparia on vangittu. Autokauppiaat suhtautuvat synkemmin tulevaisuutensa kuin vielä viime vuoden lopulla. Kauppiaat ovat laskeneet myyntiodotuksiaan viidenneksen. Tänään julkistetun autokauppabarometrin mukaan suurin syy kaupan hiljenemiseen on kuluttajien epävarmuus tulevaisuudesta. Autokauppa-alalla uhkaa lähiaikoina jäädä työtä vaille 1500 työntekijää. Eduskunta äänestää nyt iltapäivällä opposition köyhyysvälikysymyksestä. Yöllä päättyneessä välikysymyskeskustelussa hallituksen köyhyyspaketti aiheutti porua myös hallituksen omissa riveissä. Kolme vasemmistoliiton kansanedustaja on ilmoittanut äänestävänsä hallituksen luottamusta vastaan. Uusi uutisminuutti tunnin kuluttua.